No niin, tervepä terve ja tervetuloa pikkujoulu-unboxaus-videon pariin. Tilasin tuossa viime viikolla, oli Black Friday, tilasin vaikka mitä paketteja. Eli tuossa jouluna on lähdössä kiekkoja jakoon ihan järkyttävä määrä. Pistäpä siis kanava tilaukseen, heitä kommenttia näihin videoihin, peukkua tai ihan mitä vaan, niin jouluna saatat voittaa. Kiekkoja on siis lähes ihan tuhoton määrä. Näitä pikkujoulu-unboxausvideoita on tulossa 2 kappaletta ainakin. Ensimmäisellä unboxataan tää Prodiskuksen laatikko ja toisella Discmanian. Eli viime perjantaina oli toi Black Friday ja kiekko.fi-sivustolla oli ihan älyttömän hyvä tarjous. Siellä oli tää Prodiskuksen mysteeripaketti. Siellä on myös mysteerikirje muistaakseni, oliko kirje vai joku pienempi paketti oli edullisemmin, mutta tämä oli 85 € ja miinus 40% tästä laatikosta pois. Ja siihen vielä Kaitsu, eli Prodiskuksen omistaja, laittoi vissiin jotain ekstraa, en tiedä onko ekstraa, mutta Cats Edition lukkee tuossa niin kuin näette, niin laitoin kyllä viestiä perään siihen, että yhden keikon toivoin, että mikä olisi tähän pakettiin mukaan laitettu. Katsotaan, onko se tuolla. Ja näistäkin suurin osa teille lähtee arvontaan. Eli lähdetäänpä avaamaan. Me heitän tuon paketin tuohon. Kaveri takoo minulle tämmöisen karan. Piti avata tällä kertaa tämmöisellä näin. Tuttu CS:stä. Jonnet ei välttämättä muista. Ja Jonnethan ne varmaan muista, kun nehän pelaajit tuota CS:ssä. Jaa, mitähän täältä voisi tulla? Nyt jännittää, tää on aika iso tää paketti. Iso tää paketti, tänne varmaan, mitähän tästä korkeudesta sanoisin, aika monta kiekkoa mahtuu, siis pelkästään kiekkoja täällä olisi. Ja miksi Prodiskus? Koska kotimaisuus, silloin kun aloitin pelaamaan, niin itsellä suoraan päkissä oli joku muistaakseni legenda löyty Prodiskukselta ja Jokeri tietenkin, minulla on maailman vanhin jokeri, tai siis maailman toiseksi vanhin jokeri, anteeksi. Ollilla on maailman vanhin, terveisiä Ollille. Kotimaisuus, laatu, ja ne on tosi hyviä kiekkoja. Suosittelen testaamaan, jos ette ole testannut Prodiskuksen kiekkoja, niin kipinkapin kiekko.fi. Sieltä saa ainakin tilattua. Ja nyt kyllä niitä löytyy muistakin verkkokaupasta. Jaa. On laitettu kuplamuovia. Ensimmäisenä paketista paljastuu liplakki. On tosi upea. Saattaa olla, että tämä kyllä menee tuonne omalle hyllylle ehkä. Tai sitten ehkä arvotaan. Siinä on toi Prodiskuksen logo on broderattu tuohon eteen. Tosi tyylikäs. Flex fit. Joo. Sitten tulee markkeri. Ui. Tällä vanhalla logolla. Tai käsittääkseni tää Prodiskuksen vanha logo. Ja tähän väliin pitää mainostaa sen verran, että Prodiskukselta on tulossa joulun alla ihan jouluboksi. Oliko nyt jouluboksi vai joulumysteeriboksi, niin meillä en muista. Mutta kyllä varmaan käykää ottaa Instagramit ja muut haltuun, niin siellä selviää. Pistetään tuohon. Tarraa. Eli tässähän on 85 € arvosta pitäisi olla ainakin tavaraa. Tarra toki voi. On. Sitten löytyy pyyhettä. Siinä on tyylikkäästi logo broderattu. Ja tää on tää, käsittääkseni tää uudempi logo on. Tässä näin tämmönen vähän hillitympi, tää on vähän tämmönen räväkämpi tää vanha logo. Tää tuntuis aika hyvältä pyyhkeeltä. Sit lähdetään, sit rupee tulee kiekkoja, ai ai. Ja just sanoin tossa, että päkistä löytyi silloin kun noin 10 vuotta sitten, kun rupesin pelaamaan, niin legenda. Tää on tuota, ei kyllä ole mitään kerryä, mitään muovia tää, mutta legenda on driveri,
En muista nyt speksejä, laitan ne johonkin tuohon pyörimään. Muovista ei ole mitään tietoa. 164 grammanen. Tämmönen oranssi svirly tässä kiekossa on. Ja sininen tämmönen hieno stämppi. Ei varmaan itellä riittäisi käsi tuohon noin. Ja voitte heittää vaikka videon kommenttia, että jos haluatte tämän kiekon, toivotte joululahjaksi, niin pistäkää kommenttia, niin me sit liveessä semmoisella rullalla katon arvon ja saattaa lähteä jollekin, joka on toivonut legendaa, niin pistetään legendaa menemään. Ja sitten lähtee Razeri, Distance Driver. Tää on todennäköisesti, onko tää premium muovia? Jos muistan ulkoa näitä muovia, premium ultrium, sit oli basic muovia ainakin, mitä tiedän itse. Razeria en oo itse kyllä päässyt ikinä testaamaan. En oo testannut. 168 grammanen. Tuntuu aika mukavalle kädessä. Jahas. Sitten tulee. Tämmönen minulla eipäs muuten ookka. Voi hitto. Missprintti. Armageddon. Eli Armisen onnin fundraiser-kiekko ja vielä tupla stämpillä. Ai mitä minä tykkään näistä missprinteistä. Tai ei, myös tämä ei ole missprintti, vaan tämä, on niinku, tämä tekee tästä kiekosta niinku uniikin. Näitä ei varmaan veikkaan, että ei hirveän montaa ole. On siinä vähän useampi kuin tupla stämppi. Näyttäisi olevan 4 stämppiä. Tämä on, olisiko tämä Sparta? Tässä on vähän syvempi tämä rimmi kuin tuossa jokerissa. Tää on jotain harppeisek muovia. Aika tämmönen pitävä. Ei liian nahkee. Hyvän otteen saa. Ja kova tämmönen. Joo. Se oli hyvä. Ai, kattokaa sitä. Vitja, tää kääntyy sisäänpäin. Onko se silloin konkeivi vai mikä se on? Tää on Troija. Tää on premium Troija. 176 grammanen. Ai vitja, miten tyylikäs. Ja vielä tuolla OG-stämpillä. Tää on tosi hieno. Todella upea. Ja Troijahan on tosi vakaa. Todella höperön vakaa midari. Jos et ole testannut, niin pistäkäähän tilaukseen. Testatkaa ihmeessä. Se on vähän sama kuin vertaa silleen, että jos tiltistä tehtäisiin midari, niin se olisi tuo kiekko. Sitten on midari. Tämä oli varmaan ensimmäinen midari. Oli ensimmäinen midari, mitä heitin midareista. Tämäkin on... Mitähän muovia? Onko tämä sama kuin tämä? Tämä on selvästi jo myös, että tämä ottaa uutta muovia. En ole kyllä ihan varma. Onko tämä jotain uutta basic movie, kun tää on tämmönen kova, just hyvän, todella hyvän tuntuneen käteen tää muovi. Semmonen. Hetkinen, siinä on ihan 5 kiekkoa. Ja samalla muovilla kuin tämä jokeri. Jokerihan, jos joku muuta väittää, niin ei tiedä mistään mitään. Jokeri on maailman paras heittoputteri. Se sattuu just johonkin niinku zoneen ja ton senseen väliin. Eli semmonen just hyvän vakaa. Tätä voi heittää kämmenellä sekä rystyllä. Tää on tosi hyvä kiekko. Ai vitja. Mitäs? Onko siellä... Ei vitsiä, täällä tulee... Mitä täällä on? Täällä on erillinen tämmönen... paketti. Sisällä on erillinen paketti. Ja täällä on kiekkoja lisää. Johan siellä on 6 kiekkoa, hitto. Ja... Siis tietty tää on Kaitsu tehnyt varmaan silleen, että arvannut, että minä näistä... arvon osa näistä kiekoista, niin ihan sillä tehnyt tämmösen erikoisemman paketin. Mut vähintäänhän noissa
Mystery Boxeissa on sen 85 euroa arvosta tavaraa. Onhan tässä jo pitkän matkaa ylikin. Katsotaan täältä. Oho. Oi, oi, oi. Tää on tää Halloween. Tää on jokeri. Halloween stämpillä. Ei tää voi olla Clone Movie. Voisko tää olla? Ei kai tää. Ei voi olla Clone Movie. Kokeillaan. Laitetaan tuo valo. Laitetaan paikas itse. Hieno joulupaat. En minä eti. Ei kai se oo. Ui. Maistuu. Sitten. Ja lisää. Tääkin on, tää on jokeri. Jokerin kyllä tunnistaa tuosta profiilista. Siinäkin on tämmönen Halloween spessustämppi pinkissä kiekossa. Tää on ihan tyylikäs myös tää kuva tässä. En tiedä kuka on suunnitellut. Ja joitain stämppejähän on itse suunnitellut. Esimerkiksi tämän, tässä nyt ei kovin paljon selvää saa Armisen Onnille tuo pommikallo. Niitä pitäisi olla varmaan myytävänä tuolla kiekko.fi. Siellä pitäisi olla Teemu Holapan fundraiser kiekkoa ja muuta. Sitten on hyvän ystäväni Tujuusen Janin kiekkoja. Todella upeita Halloween stämpillä. Ja Troijakin on saatavilla Janin suunnittelemia. Ne on tosi hienoja. No niin, jätetään toi viimeiseksi, koska tuo se mitä me itse asiassa tulisi kaksi samanlaista eri muovella. Voi vitja. Tästä me olin jopa vähän ylpeä. Tämä on tyyli, jolla tein tuossa joskus vuosi kaksi sitten näitä stämppejä, semmoinen polygon geometria tyyli, lokkikiekkokin semmoinen on tehty, niin tämmöinen 10-vuotis juhlakiekko, jokeri, omasta mielestä aika onnistunut. Ja näistä toinen menee seinälle, minä itse en ainakaan tiedä, onko näitä missään myynnissä. En ole ainakaan nähnyt, tosi hieno on tämmöinen, mikä ei tämä nyt rainbow foili ole, mutta tosi hienon näköinen tämä foili tässä stämpissä. Ja sitten. Tämäpä on muovi, minkä nimeä en nyt valitettavasti muista, mutta tämä on niin upea, että tämä menee kyllä omalle seinälle. Eli olen ruvennut keräämään noita muistoksi näitä kiekkoja, mihin olen stämpiä suunnitellut. Niin tämä menee kyllä omalle seinälle valitettavasti, mutta voisin sanoa, että tämä pinkka lähtee kokonaan jouluna sitten jakoon. Ai vitja. Onpahan tässäkin hieno tämä foili. Se on ihan kiva. Tämä on tosi upea muovikin. En tiedä näkyykö siihen kameraa. Tämäkin on jokerit. Nämä oli jokerit, jos unohtu sanoa tuossa noin. On montaa jokeria on. Ja jokerin saa se hyvää itsestä, että oma se melkein 10 vuotta vanha, niin se lentää ihan samalla tavalla kuin uusi jokeri. Siis se on Ultrium muovilla. Nämä basicit teki vanhana, vanhat basic jokerit teki silleen, että se meni perunapelloksi. Moni pelaaja tykkää siitä, itse rakastan, kun se menee semmoiseksi ihan muhkulaiseksi se kiekko. Jossain videoilla minulla olikin, että heitettiin semmoisia vanhoja jokereita tuota kilipaa. Mut joo. Kylläpä siitä kelpaa lähteä arpomaan. Vielähän tulee kuitenkin se Discman ja Mystery Box, että sekin todennäköisesti kokonaisuudessaan lähtee sisältö arvontaan. Tää lähtee kyllä superfanien kesken arvontaan tämä jokeri. Tää on niin tavallaan, kun minä olen sanonut, että superfanien kesken arvon niitä vähän erikoisempia kiekkoja, niin tää minusta on semmonen. Kaiken kaikkiaan tää Mystery Box, niinku tietenkin tässä oli vähän ekstraa laitettu, mutta tämä oli ihan niin kuin koko rahaa arvosta on hyviä, laadukkaita, kotimaisia tuotteita. Suosikaa kotimaisia frisbeegolf-tuotteita, niin tekee Käntsikin. Ei siinä. Kiitos Prodiskus, kiitos superfanit, kiitos tilaajat, kiitos kun katsoit tämän videon.
Katsotaan, jos vielä tällä viikolla tulisi toinen pikkujoulu-unboxaus-video. Palataan silloin. Moikka!